Moi kaikki ja tervetuloa uuden maalausvideon pariin. Tänään me ei kuitenkaan maalata hevosta, vaan toi talli. Mä näin Instagramissa, kun tällainen yksi käyttäjä tuunasi Slay-stallin. Ja mä ajattelin, että mä haluan tehdä niin myös. Ja koska tässä tallissa on vihreätä ja vaaleanpunasta, niin se ei ihan sovi mun videoiden tyyliin. Se ei ole ehkä semmonen tarpeeksi maanläheinen ja realistinen, joten tänään me tehdään siitä vähän fiinimpi. Mutta mä en todellakaan voi lähteä nytten spraymaalailemaan täällä mun huoneessa, joten lähdetään ulos verstaalle. Okei, mä oon nyt täällä meidän verstaalla ja seuraava homma, mitä tehdään, on vaan siis irrottaa kaikki osat tästä tallista, mitä saa irti, jotta me pystytään maalaamaan erikseen silleen, että ei sotketa niin kuin sitä, mitä ei maalata. Niin, irrotaan kaikki, mitä saadaan irti. Miten? No niin, nyt meillä on tää tässä palasina. Tai toi pitää vielä ottaa jalat irti. Mutta joo, ja heti ekaksi sanon sen, että tälle pohjalle mä en aio tehdä mitään. Tää pysyy harmaana, joten tätä me ei maalata tai muuta. Sori muuten, jos täällä kaikuu, kun täällä verstaa vähän kaikuu. Ja mä myöskin haluan jättää tän tallin valkoiseksi, joten me ei kosketa näihin ollenkaan. Mut kattokaa kuinka nopeeta tää on. Tämähän niin kun tuli jo mustaks melkein. Mä en ton enempää nyt laita, koska tää on vaan testaus. Okei. Tässä on kaksi vaihtoehtoa. Harmaa, musta. Ja minä tykkään enemmän mustasta, koska se on jotenkin tuo enemmän kontrastia. Ja mä tulin tähän ulos vähän ottaa happea, koska tuolla sisällä on vähän niinku haisee spraymaali. Mutta tässä spraymaalissa on tosi hyvä myös se, että jos mä en tykkääkään noista mustista, niin mä voin vain vetää sitten eri värisellä spraymaalilla tohon päälle. Niin se on ihan kiva. Mutta mä uskon, että mä kyllä tykkään noista, mutta katsotaan. 12 seconds later. Mä lähden sittenkin hakemaan Motonetista ruskeata spraymaalia, koska toi mustavalkoinen on mun mielestä liian väritön. Niin haan ruskeata sittenkin. Kävin nopeasti hakemassa vielä ruskeeta. Testataan vielä tää nopeasti. Sitten kuivataan se. Tää annetaan kuivuu. Okei, mulla on nyt plääni. Mä äsken testailin vähän, niin mä teen ruskeen katon, johon mä sitten vähän niinku kauempaa ruiskuttelen tällä mustalla silleen, että sit mustasta lentää vaan niitä pisaroita. Et siitä tulee niinku vähän tekstuuria ja vähän niinku tummeempi ruskea. Sinne vähän roiskuu ehkä. Huppista keikkaa olisi voinut noikin kohdat peittää. No! No! Mulla on onneksi olemassa valkoista maalia. Mä ollaan nyt siis teippaamaan tätä. Ja totta kai lasit saa irti, niin ne otetaan pois. Ja oikeasti kun teippaatte, niin teipatkaa ihan sika hyvin, koska mä olin vähän laiskamato ja mä en oikein jaksanut kauhean tarkasti teippailla. Niin älkää tehkö samaa virhettä, vaan teipatkaa kerralla hyvin, niin ei tarvi sitten korjailla mitään. Okei, nytten on tääkin katto maalattu ja nyt kun noin muut on kuivunut, niin mä teen niihin siihen mustalla sitä tekstuuria. Eli mustalla vähän tälleen kaukaa. Joo, joo. Teeks mä tälleen näihin kaikkiin? No niin, hei, eka päivä on nytten pulkas, kun mä teen näitä. Mä
laitoin nää siis ruskealla. Mä ruiskutin silleen tosi hennosti mustaa päälle, et sit siitä tuli vähän tummempi. Ja sit se antoi vähän sitä mattapintaa siihen. Ja nyt mä annan näitten kaikkien kuivua yön yli täällä verstaalla. Ja sitten siirrytään näihin karsinan väliseiniin. Hyvää huomenta! Seuraava päivä ja palaset on kaikki nyt kuivunut, joten me voidaan nämä ruskeat palaset laittaa nytten talliin kiinni. Ensin kuitenkin karkkitauko. Ensimmäinen valmis, sitten toinen. Sitten katsotaan miltä tää näyttää. Pelottavaa. Okei, se on ehkä ihan levinnyt, mutta yllättävän vähän. Täältä jäi vähän joitakin kohtia punaiseksi, mutta mä maalaan ne sitten niin kuin ihan perussudilla akryylimaaleilla. Ja joo, nyt mä vaan ajattelin, että mä kokoon nää tohon tallin pohjaan. Nytten on tallin ulkoseinät kiinni. Siis tää näyttää mun mielestä ihan sikahianolta. Ihan sikkehianolta. Seuraavaksi laitetaan vielä katto. Mä vähän parantelen täältä näitä tämmösiä kohtia sitten vielä maaleilla. Mutta kattokaa! Seuraavaksi lähdetään sitten miettimään, minkä väriset karsinan seinät tänne tulee. Koska nämä, mitkä nää nyt on, mä en halua tänne harmaata muuta kuin lattian. Joten se, että se sopii tänne, niin mä ajattelin tehdä niin, että mä teen tästä osasta, tästä ruskeasta osasta valkoisen ja sitten kaltereista ruskeat. Katsotaan. Ja kaikki muuten nämä spraymaalit mä oon ostanut Motonetista, jos joku kysyy. Hyvin oli paha. Nyt on molemmat puolet noista maalattu valkoiseksi. Sitten annetaan niiden kuivua. Mä annan niiden kuivua kunnolla, eli ainakin tunti. Ja mä menen tässä välissä syömään. Nyt mä vedin vielä ruskeaksi noi harjauspuomit ja annan niidenkin kuivua. Okei, nytten nämä on ihan kuivuneet. Ja seuraavaksi mä alan laittamaan tätä sinistä maalarinteippiä tähän keskiosan suojaksi. Ja jotta teillä ei olisi tylsä katsoa näitä kohtauksia, niin teen tähän tällaisen pienen ASMR-videoäänityksen, joten rentoutukaa ja kuunnelkaa tätä ihanaa valssijatsimusiikkia. Oi että kun on ihanaa. No niin, nyt näissä kaikissa on tätä teippiä suojaamassa tätä valkosta. Ja nytten mä maalaan vaan ruskealla nää reunat. Ja mua vähän niin kuin pelottaa, että musta tuntuu, että tää on vähän loppumassa. Mä toivon, että tää niin kuin riittää. Tää purkki ei oo mikään kauhean riittosa. Ei tää alkaa loppumaan oikeesti. Nyt äkkiä. Nyt loppu. No, mä en kerkeä tänään enää hakemaan kaupasta lisää, koska kello on jo niin paljon, että ne on kiinni. Joten, no, pitää jatkaa sitten huomenna, kun menen hakemaan lisää sitä vitsin spraymaalia. One eternity later. Nytten on lisää!
No niin, nyt annetaan näitten kuivua. Ja mä huomasin tuossa äsken, että osasta näistä oli lähtenyt repsottamaan toi teippi. Joten musta tuntuu, että se valkoinen on saattanut sieltä vähän saada ruskeeta pintaan, mutta niitä sitten korjaillaan kyllä. Eli ihan akryylimaalla maalasin noi kohtaukset. Mikä kohtaukset? Siis kohdat, mitä ei spreimaalilla saanut. Yes. Nämä on paljon hienommat ruskeana, kun ne sopii nyt noihin ikkunoihin, kun et nois ollut harmaana. Nytten on hienot laittaa tota ruskeata. Okei, mä aion nyt poistaa tästä ton teipin. Ja tää on nyt eka, minkä mä poistan. Joten nyt nähdään se, että kuinka hyvin se valkoinen on pysynyt valkoisena. Ja eihän se maali ole tarttunut tähän teippiin, joten... Siis mä en kestä, kuinka hyvin noi onnistu. Mä luulin, että toi tiippi päästä ton maalin läpi, mut ei päästänyt. Siis... Oh my god. Okei, toinen puoli. Täältä vähän repsottaa nää täältä reunasta, joten sitä valkoista on selkeästikin. Mä otan valkoista maalia ja mä vähän korjaan noita reunoja, mut tän näköiset väliseinät tulee. Hei, kommentoiko alas, jos haluatte videon, jossa Rampon talleiset menee kilpailemaan Niemelän vai... Onko se nyt Niemelä vai Niemiset? Mä itsekään tiedä. Niin menis kilpailemaan niitten kanssa, koska tää olisi ihan täydellinen niitten tallina. Mut siis suurimmassa osassa nää onnistui ihan sairaan hyvin. Niin kun teippi kyllä ihan sika hyvin esti sen maalin tulon tohon keskelle. Nytten mennään laittamaan nää tonne talliin. Ja mä en kestä, kuinka nää näyttää siltä, että ihan niin kuin nää olis niin kun aina ollut tällaiset. Ihan niin kuin nää olis kaupasta asti tullut tän värisenä. Mä en kestä. Tää on niin kuin semmonen talli, minkä mä haluaisin, että olis oikeassa elämässä olemassa. Jos mä saisin itselleni oman ikioman tallin, niin se olis tän näköinen. No niin, nyt on tää talli saatu valmiiksi. Siis mä oon ihan sairaan tyytyväinen siihen, se sopii tosi paljon paremmin nytten mun videoihin. Ja toivottavasti saitte tästä ehkä jotain inspiraatiota, että voisitte itekin kokeilla spraymaalata Slays-tallia. Ja joo. Mutta toivottavasti piditte tästä videosta ja me nähdään sitten ensi videon parissa. Moikka!